Mediakasvatuksen kenttä on Suomessa laaja ja moninainen. Aiheen parissa toimii ja tekee työtä lukuisia eri toimijoita. Suomessa onkin mediakasvatuksesta ja medialukutaidosta paljon osaamista. Tämä vahvistaa medialukutaidon parissa tehtävää työtä ja mahdollistaa ihmisten ja erilaisten yhteisöjen tavoittamisen. Suomessa on myös monia toimintaa tukevia rakenteita. Aikuiset voivat olla kokonaisuudessaan medialukutaitotyön kannalta haastava kohderyhmä. Jokainen meistä on oma yksilönsä, joka on erityinen esimerkiksi iän, elämäntilanteen ja median käyttötapojen ja taitojen suhteen. Tämä moninaisuus on tärkeää huomioida toiminnan suuntaamisessa. Aikuiset, laajasti ymmärrettynä, eivät myöskään ole koko ikäryhmän tavoitettavien organisaatioiden piirissä, eivätkä siten muodosta valmista kohdeyleisöä mediakasvatukselle. Tämän vuoksi Suomessa medialukutaitojen parissa toimivat etsivät aktiivisesti keinoja tavoittamiseen ja toiminnasta tiedottamiseen. Aikuisten mediakasvatukseksi voidaan ymmärtää kaikki se toiminta, joka tukee aikuisten medialukutaitojen kehittymistä suoraan tai välillisesti. Toimintaa voi suunnata ja toteuttaa näin ollen kaikkien ihmisten kanssa, kuten muun muassa tietyn ikäisille, nuorille ja vanhemmille aikuisille, haavoittuvassa asemassa olevien henkilöiden parissa sekä koulutuksessa, työelämässä tai niiden ulkopuolella olevien kanssa. Toisaalta mediakasvatusta voi toteuttaa välillisesti myös esimerkiksi tukemalla tai kouluttamalla muita aikuisten kanssa toimivia ammattilaisia, kuten opettajia, kirjastoammattilaisia, mediakasvatusalan nykyisiä ja tulevia ammattilaisia, digituen tarjoajia tai oman yhteisön tai järjestön jäseniä. Mediakasvatuksen kentällä on paljon myös tutkijoita, julkishallinnon toimijoita, vapaan sivistystyön ammattilaisia, sosiaali- ja terveysalalla sekä eri mediamuotojen ja palveluiden parissa työskenteleviä. Medialukutaitoja edistävillä tahoilla mediakasvatus on melko harvoin oman organisaation ydintoimintaa. Kaikki kentän toimijat eivät välttämättä myöskään tunnista tekevänsä medialukutaidon edistämistä työssään. Erityisesti jos mediakasvatus on pieni osa muuta toimintaa tai jos sille ei ole määriteltyä asemaa toimintaa ohjaavissa suunnitelmissa ja strategioissa. Pääsääntöisesti Suomessa medialukutaidon kuuluvia asioita edistetään osana muuta aikuisten parissa tehtävää toimintaa ja oman toiminnan yleisistä lähtökohdista käsi. Näin ollen medialukutaidon edistäminen voi olla esimerkiksi yksi osa-alue organisaation hanketoiminnassa, koulutustarjonnassa, erilaisissa tukitoiminnoissa, tutkimuksessa tai jäsenten edunvalvonnassa. Medialukutaitoa voi edistää myös asiantuntijana ja konsulttina toimiessa. Medialukutaidon edistäminen ei ole välttämättä mielekästä olla omasta työstä erillistä tai ylimääräistä toimintaa. Medialukutaitoa voikin suunnitella oman taustaorganisaation tavoitteiden, arvojen ja toiminnan näkökulmasta. Medialukutaitotyö voikin olla esimerkiksi monipuolisesti erilaisten työelämäaiheiden, kuten työhyvinvoinnin ja osaamisen kehittämisen, syrjäytymisen ehkäisemisen ja arjen sujumisen, jatkuvan oppimisen ja eritasoisen koulutuksen, osallisuuden ja elämäntaitojen, vihapuheen ehkäisemisen sekä erilaisten mediasisältöjen edistämistä. Erilaiset yhteistyöverkostot ovatkin tärkeä osa mediakasvustoimintaa. Yhteistyö ja verkostot auttavat jakamaan tietoa ja hyviä käytäntöjä, kehittämään omaa toimintaa ja säästämään resursseja. Aikuisten mediakasvatuksen moninaisuus liittyy myös erilaisiin termeihin ja käytettävään sanastoon. Mediakasvatuksessa käsitteet ovat moninaisia ja sopivat sanat valitaan usein tilanteesta riippuen. Medialukutaidon lisäksi tai sen sijaan voidaankin puhua esimerkiksi mediataidoista, digitaalista osaamisesta, monilukutaidosta, informaatiolukutaidosta tai konkreettisesti tiedon hakemisesta ja tuottamisesta. Medialukutaitoon liittyy paljon erilaista osaamista, kuten digitaidot, median käyttötaidot, turvataidot, tulkintataidot, vuorovaikutustaidot sekä erilaiset luovat taidot ja kriittinen osaaminen. Aikuisten medialukutaitojen edistämisen lähtökohta ei ole välttämättä ihmisten iässä, vaan laajemmin elämäntilanteessa ja lähtökohdissa. Jokaisella meillä on paljon erilaista osaamista, elämänkokemusta, kiinnostuksen kohteita ja tavoitteita. Näin onkin hyvä pohtia, millainen osaaminen on tarpeen ja joka tukee ihmisten mahdollisuuksia hyvään elämään ja osallisuuteen tässä median siivittämässä maailmassa, yhteiskunnassa ja kulttuurissa.